Ilari Filppula. Filppulan tehot ovat loukkaantumisen jälkeen ollut hiukan kateissa, mutta silti hänellä pistepörssissä ylivoimainen johto. Ja siinä tulee TPS:n avausmaali. Maalin tekijänä on kauden toisella osumallaan Henri Tuominen. Joo, Filppula ja Filppula jakaa tyylikkäästi laitaan. Sieltä tulee Moses. Moses menee nurin, kiekko jää pyörimään maalin eteen ja siinä on vielä paikka. Yksi maalin tekijänä Teemu Eronen. Siinä oli kyllä erittäin huolimaton purku. Tepsi pelaa, en kyllä huomannut keneltä se tuli, mutta mielestäni siinä. Flexeihin 6 sekuntia ja Väänänen tulee peliin mukaan. Freeman lähettää pomppukiekon eteenpäin ja Tero Koskiranta humauttaa kiekon maaliin. TPS siirtyy 2-1 johtoon. Maalin tekijänä Tero Koski. Sitten Eronen saa uudelleen kiekon, malttaa mielensä, syöttää vielä Filppulalle. Nyt pelataan 5-5 vastaan. Niklas Hart tasoittaa samalla kun TPS tulee täysilukuiseksi. Samalla kellon lyömällä Niklas Hart ampuu kiekon läheltä maaliin. Se on Hartin 3. osuma tällä kaudella. Tässä erässä ainoastaan Niklas Hart on tehnyt maalin. Teräväinen tulee röyhkeästi maalille ja nosto nousee liikaa. Se menee maalin yli. Pulkkinen ottaa kiekon vastassa. Nyt menee Hart keskelle odottamaan tätä kiekkoa. Ja kiekko on pomppia Engrenin torjunnan jälkeen siitä hänen selkäänsä taakse. Eteläpäädyn kannat. Nopeasti laitettiin jäät kuntoon Hart. Ja hän lähtee maaliltaan pari metriä ulos. Virtalan harhautus ja nosto maaliin. Engren tulee sen pari metriä ulos ja hyvä harhautus ruudulta ja verkko heilahtaa. Jos Wills ei onnistu, tilanne on tasan. Kilpeläinen torjuu. Pulkkinen laajat ovat Pulkkisen kaarrokset. Hyvä harhautus ja sen jälkeen kulma on pieni. Engren selvittää tilanteen. Kilpeläinen tulee jälleen. Tulee nyt 3 metriä ulos maaliltaan ja Anttila ei onnistu. Istolainen TPS:n 4. ampuja ja Kilpeläinen torjuu. Tulee jälleen hyvällä vauhdilla. Ja sieltä rystyltä ylös. Jokerit ottaa 1 lisäpisteen tästä. TPS on tyytyminen 1 pisteeseen. Jokerit nousee 75 pisteeseen.